kaikille. Ajankohtaisen vartin parissa ollaan ja tällä kertaa keskustellaankin Timo Heinosen Rion olympialaisten matkasta. Aika loistavaa, pääset ihan paikan päälle katsomaan olympialaisia Brasiliaan, Rioon. Onko ensimmäinen kertasi, kun pääset sinne päin palloa pyörimään? Joo, kyllä tämä eka kerta on urheilun parissa aika pitkään tehnyt töitä. Itse asiassa kohta 10 vuotta valtion liikuntaneuvostossa, jonka kautta itse asiassa meidän urheilurahoituksesta valtaosa tulee niin olympiakomitealle kuin lajiliitoille ja paljon myös seuratyöhön, puhumattakaan liikuntapaikkarakentamisesta. Nyt sitten toista vuotta jo olen saanut olla valtion liikuntaneuvoston varapuheenjohtaja. Korjuksen Tapsa olympiavoittaja on meidän puheenjohtaja, mä hänen rinnallaan sitten varapuheenjohtajana. Ja Tapsa lähtee myös kisoja seuraamaan ja mä lähden tässä heti kisojen alussa, eli avajaisista aloitetaan. Ihan loistavaa, kuulostaa hienolta. Mitä odotat matkalta eniten? Että onko joku tietty urheilija vai kenties koko matka vai lämpimät säät siellä ainakin sitä kuulema riittää? No kyllä mä tietysti ihan kokonaisuutena sitä matkaa niin kun odotan, että kun tässä on tehty kuitenkin näiden 10 vuoden aikana, mitä itse on saanut olla nyt mukana, enemmän tässä niin kuin vähän syvemmällä tässä sportissa, ja niin ollaan tehty huippu-urheilumuutosta ja ollaan panostettu taantumavuosina oikeastaan kaikesta muusta on jouduttu leikkaamaan, mutta urheilu ja liikuntaa me ollaan pystytty lisäämään rahaa. Ja syy siihen on ollut se, että se on tietysti ollut meille tärkeää, mutta ennen muuta se, että suomalaiset on pelannut paljon. Eli veikkausvoittovaroista nämä rahat tulee ja monena vuonna meidän määrärahat on lisääntynyt sportissa merkittävästi. Mä kyllä odotan sitä kokonaisuutta, että mä pääsen näkemään sen yhteishengen, mikä Suomen joukkueella on. Ja tietysti hieno nähdä sitä maata ja lähteekö se sambaan liikekilanteesta vai miten se meni, niin katsotaan päästäänkö sambaamaan. Mitkäs ovat lempi urheilulajisi Riossa ja onko jotain urheilijasuosikkeja? Ainakin Suomesta meiltä potentiaalia kyllä löytyy. Joo, mä urheilun laajasti katson, mutta kun olympialaiset puhutaan, niin silloin tietysti siellä on niin hieno kirjo, että yleisurheilusta löytyy tietysti paljon. Meillä on uimareissa on hienoja uimareita. Meillä on Satu Nummela ampumassa. Ammutaan mä pääsen katsomaan. Elmo on ratsastuksessa, kenttäratsastuksessa. Kyllähän ne sieltä löytyy. Itse ratsastusta harrastaneena, niin mä haluan mennä ratsastusta katsomaan. Ja golfi on semmoinen myös, mitä on tarkoitus mennä kattoon. Ja mulla on aika hyvä ohjelma siellä, että mä pääsen kiertämään kyllä monipuolisesti. Tapsa, kun ei ole keihästä kuulemma nähnyt, niin se menee katsoa yleisurheilua ja mä menen katsoa enemmän sitten tätä kaikkea muuta. Saamme seurata Rion matkaasi kenties sitten somesta vai blogista vai mistä, että siellä ei välttämättä hyviä yhteyksiä sitten ole vai onnistuuko ollenkaan? No kyllä mun tavoite on, että yli 10-vuotinen perinne, että blogi joka päivä niin ei katke Riossakaan. Katsotaan, toimiiko yhteydet ja yritän sieltä saada vähän kuvia Twitteriin, Facebookiin, Instagramiin, mutta myös blogiin. Eli ei muuta kuin kattokaa sieltä. Hei, nyt meillä on loppujuonon paikka. Tehdään se tästä. Kiitos oikein paljon kaikille katsojille ja me palataan Rion olympialaisten merkeissä blogin puolella. Timon tiimi kiittää ja kuittaa. Moi! Yep. Point.